Sano vielä ihanaa. Hei, ollaan sinne nyt pelleille. Näytäks mä siltä, että mä haluaisin kuvaa? Kuvasin siitä kuka se taas näyttää ruskeelta? Ei Maija voi ottaa nampaa. Se on vasta tää. Maija voi ottaa nampaa. Maija siinä on rasvaa. Voin mä ottaa nampaa. Oletko rasvaa? Maija. Ahaa. Maija rasvaa. Maija rasvaa sulta. Kerro. Otan nampaa. Ota kuvia. Sehän on kiva. Loikka. Joo. I didn't share. Nah. Come on. Get a food on board. Mä en oo tanssinut. Ai joo. Onko se räpsässä vielä? Joo, kierrän. Joo, teillä on tyyli. Monta kertaa se mennään teillä. Hei, ei tarvitse enää. Mitä tää? Onko tää liian vaikea sanoa vai? Mitä? On. Ei laitteeko tyhmä. Kierretään. Voi mitä sinä? Aivan. Onko se vielä? Kompromisseja. Voitko selittää vähän tarkemmin? Siis on jalkavärissä. Ei, se on kompromissi, jos opit on... Haluatko kertoa tarkemmin, mikä se kompromissi on? Tuossa täytyy nainen on joku asia, sehän on suosta. Nainen pitää olla aivan paha. Ja sit tulee tää runollinen pätkä, kun kaikki käteen. Älä nyt ole, se on mun vuoro. Vaatimaton. Vuosien 7 tämän jälkeen. No me lämmästään tämän story. Ja me kaikki puolta halutaan naista. Me haluamme, että naiset oikeasti kuuntelisivat meitä ja haluaisivat ja tarvitsevat meitä ja uskovat meidän käsimme ja kuuntelevat meitä. Mä en sano mitään, on sulla meitä. Me haluat oikeasti kuunnella sinua, haluat sekä tarvitsevat sinua ja voivat uskalla pojan käsiin ja kuunnella häntä. Ei kaikki vaikea. Mukaan. Hyvä kauniisti. Katsoja vai vedäks vaan ottaa? Oi mitkä Sami! Se! Anna mun kaikki kestää. Mulla on hattu kiinni. Et voi ottaa se kuvan, kun se vaan naurattaa. Himmelee nyt kunnolla. Oi mitkä Sami! Otatko se jo? Kauan saan kestää. Kauan kuvasta ja... Ei kuvata.
on sellainen ponneri, koska mä lainasin. Puhu ruotsia siinä. Hei, mä menin jakan täällä. Mä menin jakan täällä se, että mä tein. Koska mä itse, kiva. Se on niin mun perusmaa. Älä laita toviks mä niin. Laita jo. Lähti jo. Niin! No hei! Oi, tää on kännykässä masuu. Älä kuvaa nyt. Kautta ja laulettain, ja nälkäiset vastansa täyteen sai. Tää punainen mökki on kaikkien, minunkin hyväksemme. Tahtoisin aina sinulle, jotakin oikein hyvää. Enkelit niisiä kaninaa, ja Aloittaa. Tää on hyvä. Jättä kamera nyt muuttuu kauda kiinni. Tuleeko laulaa? Muistissakin tän äsken takana. Matkalta mä käytiin Laitan nyt se kamera! No joo, meillä on kumpuripuikkoihin. Kun mä haen seuraa, niin kun haen. Ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katsoa finaaleita. Kaikki päivät maailman loppuun asti. Kaikki päivät teille on. Näin on. Nyt on taas videokuvaa noin. Ai niin. milloin rakastat minut vahvaksi. Sydämeni